Tervetuloa Testotimon striimeihin. Täällä meillä on hauskaa meininkiä, sekoilua, pelejä, Brasilian lomamatka-arvontoja sekä ilmaisia giveawayta ja paljon muuta. Pelkästään osallistumalla striimeihin voit voittaa itsellesi jopa pleikka vitosen tai käteistä rahaa. Kiitos kaikille striimin osallistujille. Meillä on täällä Twitchissä aivan huikea yhteisö, jonka te seuraajat olette luoneet. Osallistu lähetyksiin, liity meidän yhteisöön seuraamalla kanavaa ja nähdään striimeissä. Sun pitää pomppaa, testot niin ylhää, ei oo muut kuin runkaa. No, aletaan puhua ihmisille täyttä paskaa sitten, valehdellaan niin paljon kuin ikinä vaan pystytään. Ja yksikään asia, mitä tässä podcastissa sitten sanotaan, ei pidä paikkaansa. Vittu hierontava sarana. Eli, olisiko tämä Original Cast numero 15? Siitä on varmaan 6 viikkoa, kun ollaan viimeksi saatana nauhoitettu, mitä oli vähän ongelmia päästä samaan aikaan online. No, vähän on maisemat muuttunut täälläkin. No, kerro nyt, mikä on kokonaiskuva nyt, että sä oot muuttunut? Eli ihmiset, jotka ei ihan ole vielä perillä, niin Toni on asunut käytännössä koko ikänsä Savonlinnassa. Ja nyt, kun hän on, Toni on joku 48-vuotias nyt, niin hän on muuttunut. Niitä näyttää niin ylilautalaisten mielestä 50-siltä, mutta niin kyllä mulla on vielä 30-vuotias nainen. Mutta nyt Toni on muuttunut aikuisella Tampereella, ja siellä oli vähän sellaisia ujokakkoja vähän mennessä tulla siinä muuton aikana, että mitenköhän viihtyy siellä noin. Mitä nyt on viihtynyt? Sä tavallaan muutit sinne niin kuin kehorakennuksen perässä tavallaan, vähän niin kuin jotain. No, voisi sanoa, että melkein täysin, että niin okay, kyllähän se niin kuin, tai silleen nyt asennoitunut, että tämä on niin kuin se ammattiurheilijan päätös tämä juttu. Ja silleen se niin kuin podaamaahan tänne tultiin ja sitä nyt sitten tehdään, kun toteutetaan tietysti tuo käsi vielä ensin, mutta onhan se tietysti kato äiti hoivista pois. Niin. Mitä olet tykännyt Loadedista? Se on Arsenalin laitteet ja onko se nyt sen hypän arvoinen? No, onhan siellä helkatin hyvät niin kuin laitteet. Miehän en ole saanut niistä niin kuin täydellä irti vielä tietysti, kun mulla on tämä toinen käsi vielä siinä kuntoutusvaiheessa. Kyllä, mutta joo, siinä niin jalkareenejähän on tietysti voinut painaa täysillä. Niissä ei ole hirveämmin Jarin kanssa siitä tietysti jo juteltiinkin, että niin jos saisi semmoisen prässin vielä, että missä on tuo säädettävä se jalkalevy, että niin monta on prässejä, mutta ehkä on vähän epähuomiossa jäänyt. Se on ainut nyanssi, minkä keksin sieltä niin kuin sanottavaa. Okei. Okay. Niin että itsellä on niin hirmu tarkka se, että kuinka se jalkalevy, että sen pitää olla justin selkänojan kanssa samassa kulmassa melkein 90 asteen kulmassa kiskoja kohti, niin en ole yhtään valikoiva jätkä. mutta siihen on totta kai niinku syynsä ihan sen takia, että se on vaan minun välityksille, ne asetukset on niinku ainoat hyvät. Juu. Niin sitä kun saadaan vähän korjattua, niin on tosi hyvä, että siellähän on pendulumit, pendulumkyykyt ja kaikki, niin on kyllä sinneensä on kyllä aika hyvä. Vielä kun olisi kovia reenaajiakin yhtä paljon kuin tuolla Jyryllä, niin se olisi. No, tuota mä menisin nyt kysyä, että kun teillä oli niin uniikki se teidän ympäristö, se porukka, että ollaan nyt rehellisiä, se on vittu läävä, missä te treenaatte, se satana tyrmää vittu. Ja jos sä vertaat Luoneen niitä vaikka PTV-kymin Jyryyn, niin onhan se nyt läävä käytännössä, että vahtomuovit irtuu siellä. Mutta teidän porukka ja yhteisö oli ihan älyttömän kova siellä. Siellä oli vaan niin kuin, sinne ei mennä niin kuin ottaa fitnesskuvia, pyllybelfieitä sun muita ja mainostaa vittu nokkotölkkejä, vaan sinne mennään treenaamaan jeitsityylisesti. Niin miten sitä nyt, kun sä oot vaihtunut tosta ympäristöstä, nyt taas enemmän commercial kind of a place, you know, niin onko se vaikuttaa, oot sä huomannut, kun sä meet sinne, onko se erilainen energia? Ja no siis, sanotaan näin, että pitää kestää kyllä aika tiukasti niin kuin omissa maailmoissa sitten, kun ne kunnon reenit alkaa, että niin ympärille kun välillä kattelee, niin kyllähän se semmoista selfie-kulttuuria vähän pikkasen niin kuin kieltämättä on, ja niinhän se ylipäätään saleilla on, että jos se ei ole just joku tuommoinen niin spesiaalipaikka kuin meidän se Jyry tyrmä,
tyrmä sitten, niin tota, siellähän ei ole kaikilla älypuhelimia, niin tota, saati sitten Facebookia tai muutakaan, että niin tota, treenikaverit on vain yhteydessä sitä vanhaa radiolla, tiedätkö? Niin, ja siis siellä on niinku esimerkiksi, siinä on hyvä esimerkki, että kaikista suurin osa niistä treenaajista, ketä Jyrylläkin on, niin ne puhelimet jää sinne pukuhuoneeseen. Ne on siellä taskussa äänettömällä tai sitten siellä jossain pöydällä, että ne ei kule treenikassissa siellä mukana. Ja siellä on niinku isoimmalla osalla on vieläkin vihko, mihin ne laitetaan ylös, että ei sitten räplätä, ei vie se puhelin keskittymistä niinku sitten muuten, että tuollahan nyt on itsekin merkkaan kyllä sarjat kysin tuolla puhelimeen ja tälleen näin, mutta se tulee asettamaan pienet, joudun ehkä harjoittelemaan kuulokkeiden käytön, että saan vähän sulettua sen, ehkä sen muun ympäristö sitten pois. Joo, mulla oli toi, eli mulla oli aina kuulokkeet, ihan aina, että mä en pystynyt olla ilman kuulokkeet, eli mä tykkäsin, puhutaan nyt vaikka Porvoon PT-löytymisestä, meillähän oli varsinkin silloin, kun mä olin siellä, mä en tiedä millainen meininki sen nykyään kahden vuoden jälkeen, mutta kun mä siellä olin, niin silloin aina aluksi mennään sinne, juodaan kahvit, sosialisoidutaan, puhutaan paskaa Vatasen kanssa ja näin. Ja sitten ihan sama, kenen kanssa mä reenasin, niin kuulokkeet meni päähän ja mä katsoin lattiaa, jos joku ihminen tuli, niin en oikeastaan tullut kukaan häiritsemäänkään mua, koska mä niin kuin annoin sen signaali, että ei nyt. Nyt mä treenaan, nyt mä keskityn. Niin sitten aika lailla ihmiset osaa silleen, kun mä otan kuulokkeet pois, niin sinne tuli, hei Timo, saanko mä yhteiskuvan? Niin kuin, siinä sai olla kuitenkin rauhassa. Ja kun mä tulin tänne overallille täällä Brasiliassa, niin siellä oli sama juttu, että aluksi ei saa mennä kuulokkeet päässä, se on ihan vitun loukkaavaa, jos sä kuulokkeet päässä tuut tuonne overalliin ja käynet vaan pukkariin, sä et jumalauta tee silleen, se on väärin etiketistä. Mutta sitten siellä salin puolella toki saa laittaa kuulokkeet päähän näin, mutta se on niin kuin, että sä piti tulla moikkaa kaikkia, heittää fist bumpit, ottaa pari kuvaa kaikkien kanssa ja vaihella 10 minuuttia kuuluisi ja tälleen. Mutta siellä mulla oli myös kuulokkeet. Nyt kun mä treenan taas omalla salilla, tuossa kellarissa, niin se oli aluksi vaikea löytää, että milloin tämä treeni oikein alkaa, tiedätkö? Kun ei ollut mitään, sä vaan menit sinne, laitat musiikin ja alat lämmittelee. Mutta nyt mulla on tullut se, tiedätkö? Sitten kun se eka treenisarja alkaa, niin sitten se musiikit laitetaan tarkasti ja näin. Ja mä sanon aina Melullekin, että laita kamera kuvaan. Mä niin kun, mä aina kuvaan mun sarjat, melkein 90% mun sarjoista, niitä ei hirveä monta reenissä. Mä aina sanon, meillä on kuvat toi, mä analysoin sitä jälkeenpäin, mutta se on ihan erilaista tavallaan treenaa mun omalla salilla. Ja ihmiset, kun mä te olette nähneet mun storeissa, kun mä alan kyykkää tai vetää, niin mä huuran ihan täysin, vittu saatana perkele, mä vedän sen ihan niin kuin semmoiseksi. Mutta mä teen sen ihan sama, onko mulla kamera kuvaamassa tai onko siellä ketään ympärillä. Et jos mä reenaan yksin ja Mellu on täällä himassa, ja mulla ei puhelintakaan mukana, niin Mellu tietää, milloin mä olen kyykkää, kun mä huudan niin kovaa saatana perkele, että Mellu kuulee sieltä keittiöön. Ah, Timolla alkoi kyykkysarja nyt. Että se on mulla vaan sellainen niin kuin klikki tavallaan, että et jos ihmiset ihmettelee sitä, miksi mä tavallaan menen. Mutta onko sulla jotain tollaista, tiedätkö? Milloin sä käännät sen switchin? Onko se menit jo salille vai onko se sitten, kun sä, miten sä teet sen? No en tiedä, joskus aikaisemmin, niin kuin vuosia sittenhän mulla oli aina se, että jos mulla oli kovaa niin kuin vaikka jalkareeni, niin mehän oksensin ennen reeniä siinä salin ulkopuolella. Ennen reeniä. Okei. Pelottiko sua niin paljon vai? Oli jo paska, tuli jo kato silloin housussa, että niin kierrokset nousi ja alkoi se semmoinen yökkörefleksi ja sun muu, mutta kyllä se niin kuin, se on tuolla Jyryllä, se oli sille, siis siinä oli se, että aina kun sinne menee, niin tuntuu, kun menisi omalle salille. Vaikka sehän ei ole kenenkään meidän oma, vaikka siellä nyt on esimerkiksi Miu ja Nikkisen Mikan omia laitteita, mitä me ollaan itse ostettu sinne ja tällainen. Mutta se on jotenkin, koska se on ollut mun toinen koti. Niin tota, siis no kun tiedät, joka risu ja rösön kolhu siellä seinässä ja niin kuin sitten jo tunnistat, joka laitteesta saattaa olla vanhempia, jos on näitä vehkeitä, niin jossakin on semmoinen pikku nykäisevä kohta. Ja siis tunnet ne niin kuin omat taskut, vaikka siellä on valoja ja siellä on vittu painot ympäriinsä, niin sitten ikinä kompastu, kun siellä tiedät suurin piirtein, missä on mitäänkin. Käsipainoissa ei edes lue, että minkä kokoisia on, siellä vaan muistat ulkoa, että paljon ne painoja. Kolmo kolmosessa oli tuo kolhu tuossa, ja neljä vitosessa on tuo ruostenäppylä tuossa. Ja niin. Ne on kaikki ulkoa päin vähän eri muotoisia, kun ne on autotallissa tehty kaikki. Niin tota, hitsattu siellä jo yhtiäkään varmaan tehas niin tota, kutosia, niin käsipainoja esimerkiksi. Niin tota,
Ei hitto, tulee ikävä, kun rupeaa puhumaan tuosta. Mä tilasin ne mun 70-kymppiset käsipainot Hunsalille. Niin. Ei, kaikki teki käsipainoa vaan 50 asti. Mä olin niin kysynyt, mutta ettekö sitä voi tehdä mulle 70-kymppisiä? Siis niin. Ne olisi sanonut, oota, he kysyy insinööriltä, että voiko ne niin custom craftaa mulle. Sitten vaan sanoi, että kyllä ne pystyy sitten tehdä. Ja hyvän näköisen niistä tuli. Se, miksi mun 70-kymppiset, 60-kymppiset on hyviä, kun yleensä kun käsipaino on iso, se kasvaa tähän suuntaan, tiedätkö? Mm. Ja sitten jos et sä voi tehdä rintapunnerusta, kun se käsipaino kolahtaa tuohon pissiin kiinni, se liike jää niin vajaaksi. Mutta mun 60-kymppiset on näin paksuja, tiedätkö? Niin mä saan sen tuonne niinku rintaliaksen käden väliin sen painon, ja se, niinku, mä saan ihan täyttä liikerataa tehtyä. Joo. Niistä tuli tosi hyvät kyllä. Niin saa nyt nähdä, että se on vielä kysymysmerkki, kun ne kovat treenit oikeasti alkaa. Mutta tämä käsi on sitten kuntoutunut viidennen kerran, tietysti sanon sen, ja se riippuu vähän, että minkälainen se reeni seurakin sitten siinä on. Siitä riippuu hyvin paljon myös, että kuinka ne hommat lähtee sillä käyntiin, että kyllähän ne, onhan sillä vähän ihmettelyä noista jalkareenipainoista tullut jo nytte, että niin sanotaan, että ehkä ei Jyrylä välttämättä kukaan kiinnittäisi hirveästi minkäännäköistä huomiota, mutta kyllähän se tuolla kiinnittää. Että. Joo. Että niin tosin reena ja kuntakin on aika paljon semmoista nuorempaa, on jonneja, aloittelevaa sakkia ja ketkä on fitnessboomiin lähtenyt mukaan sun muuta. Meillähän Jyryllä tietysti on paljon voimailijoita, että no onhan se nyt tietysti semmoiselta salilta, missä ei niinku 300 vetoa ei ole mikään ihme juttu. Niin. Siellä on niitä vetäjiä löytyy paljonkin ja parisan penkkaajia on paljon ja sitten SM-mitalisteja voimanostosta podauksessa SM-finaalisteja, että niin ja se, kun siellä ei tiedä, kun yksi treenityyli ja se on täydellä. Niin, se tavallaan sanotaan näin, että siellä varmasti moni kun käy, niin ne ehkä pikkasen se perspektiivi sitä kovasta reenaamisesta niin kuin muuttuu, mutta siinä on myös yksi semmoinen syy, että minkä takia niitä isoja kehonrakentajia ei varmaan tässä Suomen maassa ihan älyttömästi ole, että se malli saadaan alun perin semmoiselta salilta, missä ehkä vähän enemmän niin kuin ei ole niin hooseeta se reeni. Ja mä sanon vaan nopeasti tähän väliin, että me puhuttiin fitnessboomista, belfeistä ja jonneista ja näin, niin meillä ei todellakaan ole mitään niitä vastaan ja ne kuuluu salille. Se on vitun hienoa, että ihmiset menee treenaamaan, ottamaan vaikka niitä belfeitä ja tämä homma on kasvanut. Teidän täytyy vaan ymmärtää se, että no voi suljeta vaikka muutkin, mutta Toni on kehonrakentaja. Treenaamisella ja fitnessellä ja salilla käymisellä on yhtä paljon samaa kehorakennuksen kanssa kuin hiihdolla ja mäkihypyllä. Niin kuin, et se on ihan eri asia, mitä Toni tekee, kuin mitä kukaan teistä seuraista tai tämän podcastin kuuntelusta. Niin, tai siis sitä voisi verrata silleensä, että on meillä autoharrastajiakin, ja niitä on kiva ajella tuonne, laitella niitä autoja ja vähän ohjelmoja ja viritellä ja tälleen, ja sitten ajella tuossa kaupungilla ja vähän kiihytellä ja siellä, jossa esitellä sitten parkissa sitä autoa, mutta se on eri asia, kun lähdetään radalle. Siellä on eri vehkeet. Ja tämä on vähän samalla tavalla niin verrattava tätä asiaa, että sitten nyt ollaan kuitenkin, vaatimustaso on se, että ollaan F1-sissä siellä, niin silloin ei voida niin kuin semmoista niin sanottua street-tuninkia harrastaa. Juuri näin. Onko siellä ollut sitten hyvä porukka, oletko saanut siellä treenikavereita? Tuossa yksi tyyppi, kenen kanssa käyty pari reeniä jo vääntämässä, ja sitten tuossa no, oli vähän Tuovisen Samin kanssa, oli pikkasen puhetta. Se on se uusi kehorakentaja, se aika joo, iso. Joo, Sami kilpailu monta kertaa. Että mä oon viimeisessä. TPP:ssä, ja onko se pari kertaa sitten tuossa podauksessa kilpailu. Itse asiassa eilen laitteli Samille vähän viestiä, että voisi sitä käydä yhtä aikaakin siinä, kun hänkin käy sitten vähän aikaisemmin salilla, että kyllä niin Mentula Jarikin siinä puhuu, että voisi heidänkin kanssa tulla, mutta se on vähän myöhäinen sitten itselle jotenkin tuntuu tuo ilta kuusi sitten treenata, että mielellään kävisi siihen aikaa, kun ei hirveästi ole vielä muita ihmisiä, että joskus vaikka 3 aikaan päivällä, että muut on vielä töissä, niin voisi silloin tehdä ne omat työt pois alta. Mä tykkään itse treenaa aamupalan tai tokanaterien jälkeen. No minulla on kanssa 2 ruokaa pohjalle ja sitten treenille. Joo, esimerkiksi niin kuin jalkareeni, niin mä en mene yhdellä ruoalla. Mä tarvin 2. Olkapääreeni, mä menen yhdellä ruoalla. Selkäreeni, 1-2, vähän riippuu. Rintareeni on kanssa yleensä sitten, että mä tykkään, että sä täyttää
tiedätkö, kunnolla hiilarilla suolalla, että tulee se vahva olo, tiedätkö, sä käydät rinta rottingin sinne, sit sä tiedät, että penkki kulkee tänään, tiedätkö, kun sä tuot sillä tälle paineessa, niin mä tykkään se rintareeni kanssa ennen syödä 200. Sitten siinäkin vähän se, että tietysti pitää itselläkin olla se ruoan jälkeen niin kuin melkein, no jos on jalkareeni tai selkäreeni, niin siinä pitää olla pari tuntia melkein syömättä, että se, niin kuin, jos se on oikeasti kovaa, niin kuin, kova reeni, että mennään sitten peräsuoli pitkällä, että muuten ei tunnu hyvältä, jos sillä mahassa on sitten sitä sulamatonta ruokaa, mutta sitten jos on joku olkapää, rinta, käsi, tämmöinen reeni, niin sitten voi mennä vähän nopeamminkin jo sinne reenaamaan. Joo, mähän on siis ihan friikki tämän suhteen, että mähän tykkään treenaa maha täynnä. Joo, tästä on joo, siis se, mutta mä olin lapsena se, että mun äiti aina hirvitti, että mä söin ja mä menin heti ruokapöydältä juoksin trambolin, että käy voltteja mahaplätsejä. Mut se vaan sanoi, että toi ei ole tervettä, Timo, että sä oota nyt hetki, että sä ruokais sulaisit. Mä menen sinne vittu vetelee ja tälleen. Mutta jos mulla on jalkareeni, niin kyllä mä haluan ottaa 30 minuuttia ainakin. Tiedätkö? Voi vittu, en pystyisi millään. Muuten niin ei, mä melkein niin rintareeni on silleen, että nyt on kannet riisit, jes, ja sit mä niin alan tekemään intraa, tiedätkö, siinä. Niin. Intra on tosi paksu, että et siinä on niin 60-100 grammaa hiilari, joka on ihan helvetisti intraa. Monethan oksan tässä pihalle. Mä taas kun itteni voimakkaaksi siitä just vaan. Mutta tota, mä oon friikki, mutta en mä tätä suosittele todellakaan kenellekään muulle, koska mä tiedän, että se ei, niin ei ole edes fysiologisesti fiksuita, tiedätkö, tolleen. Niin, ja sitten, mutta kun jokaisella on se oma juttu. Niin, että me ollaan uniikkeja jokainen. Kukaan, ei me olla koneita tai robotteja me ihmiset. Kaikilla on just, pitää aina adaptoitua omiin. Ja tällaisikin juttu sä löydät niin vuosien varrella, kun sä reenaat. Onko sulla jotain sellaista tosi uniikkiä, missä kaikki katsoo, niin kuin, mitä vittua sä teet? Teet? Sä, niin kuin, sillä, että sä teet tosi eri tavalla. Muuta kuin toi älyvapaa treeni-intensiteetti. No, en mä tiedä siis. Monihan en mä tiedän. Sä teet ihan vitun isoin painolla vipareita sivulle, jolla on ihan naurettavilla. Mä oon nähnyt jotain niitä klippejä, kun sä teet. Mä oon tehnyt 50-sillä. Ai vittu. Se kyllä herätti hiukan huomioon. Eihän se nyt montaa toista ollut, mutta siinä sanotaan, että ne oikeasti vielä näytti kyllä vipareilta. Joo. Niin, mutta siis semmosia, niin kuin, ehkä nyt ei reenin valmistautumisessa mitään semmosia älyttömiä juttuja. No, perusrutiinit on se, että no, en mä tiedä, saattaa se näyttää tyhmältä, että jos me on menossa reenaamaan rintaa, niin me venyttelen jalatkin läpi ennen reeniä. Kyllä mäkin, juu. Mä venen syväkyykkyä aina. Niin ei siis ehkä nyt mitään sen isompia semmoisia rutiineja on, mutta se on ollut niin kuin melkein alusta asti. Ja ihan samassa järjestyksessä. Joo. Meen aina lihakset. Se on ehkä se on semmoinen rutiini varmaan niin kuin ainut mikä sitten on, että mutta se auttaa myös siihen, että jos sä venyttelet vaikka jalkoja rintapäivänä, niin vaikka se nyt ihan suoranaisesti vaikuta sun rinnan toimintaan, mitä se myös tekee, että se lisää sun verenkiertoa näin, mutta se auttaa sun seuraavan jalkareenin liikkuvuuteen. Ja tämä me ajattelenkin siinä, että sitten kun tämä sama asia toistuu sen 5-6 kertaa viikossa, niin sitten se on tehokastakin. Joka päivä tulee periaatteessa jollakin tavalla venyteltyä kroppa läpi, niin tota, se on niinku semmosia, sanotaan, nyt voi sanoa, että miksi en ole ehkä loukkaantunut ikinä, niin, mutta no, nyt olen loukkaantunut, mutta tämä on accidentti, tämä ei johu siitä, että olisi jäänyt jotakin tekemättä. Mutta niin tota, siinä on syy ehkä, minkä takia ei ole myöskään tullut semmosia niinku loukkaantumisia. Minä lämmittelen oikeasti aika hyvin ja venyttelen, vaikka sanotaan, että venyttely ei olisi hyvä ennen treeniä, mutta mietin kyllä lyhyet venyttelyt ennen jokaista treeniä. No mäkin olen kyllä aina ollut aika kova tekemään keon huoltoa ja venyttelyitä näin. Ja mä en ole salilla loukkaantunut. No mä oon rinnat molemmat pamauttanut kerran läpi penkissä, mutta joo, se on penkki ja mulla on niin vahvat kädet, että mun kädet ojentaisi on enemmän verran kuin mun rinnassa. Mä penkkaan kapealla käytännössä saman verran kuin leveällä. Niin se rinta ei vaan kestä sitä, kun on niin paljon liikaa kuorma, liikaa ventys tulee. Mutta yksi loukkaantuminen, mikä mulla oli, niin mä tein kohautuksia, ja se oli jo 8 sarja. Mä tein tyli vikaa toistoa, ja sit mä en kontrolloinut mitenkään negatiivista, mä vaan pomputin, ja sit mä vaan päästin irti kuuluvaan, ihan tos joku nyt vetäisi T-painoja. Trapezi just tämän levaattorin vähän repäisi, mutta ei jäänyt mitään väriä tai mitään, mutta se oli vitun kipeä viikon kyllä. Joo. Mutta ei ole muu itselläkään loukkaantumista sillä lailla. Että kyllä se vaan niinku ehkä se, Halosen Mattihan se joskus silloin sitä sanoo, että kannattaa aina ennen reeniä, niin venytellä kroppa läpi lihakset oikeaan toimintapituuteen. Näin Matti
sen tarkalleen sanoa, että lihakseen pitää hakea oikea toimintapituus ennen kuin sillä tehdään yhtä toistoa, niin silleen minä olen aina tehnyt sitä. Tämä on muuten vitsi, kun Henkka ei päässyt podcastiin. Henkka on kipeänä, ei päässyt, mutta meillä on uusi jäsen tulossa tähän Orisa-kästiin. Niin Henkka on, mä olen oikeasti Henkka on helvetin hyvä manuaaliterapeutti, eli se on koulutettu hieroja, se on eikö se ole naprapaatti? Joo. Ja se tietää tosi paljon näistä, siltä me voidaan molemmat kanssa vähän oppia uusi juttu, kun me puhutaan tällaisista asioista, niin se osaa selittääkin, että miksi ja miten kannattaa ja ideoita. Sillä voidaan me kaikki kyllä oppia, mutta se Henkka tulee varmaan seuraava jakso sitten. Ja nyt itse asiassa tuo käsikin on nyt silleen se mennyt vähän eteenpäin, että nyt kuule tällä edellisellä viikolla tuossa, niin siellä jo vipuvarsin punnerusta otettiin, se oli 10-15 kiloa jo painoa sitten. Niin, no niin tota, milloin se pitäisi olla niin kuin, tavallaan toimintakunnossa, niin kuin, että sä saat no, 100% niin tota, kirurgi sanoo, että 5 kuukautta leikkauksesta. Tässä on nyt mennyt vasta vähän yli 2 kuukautta. Okay. Mutta niin saattaa se tietysti olla, kun itse tekee asiat tarkasti ja huoltaa eikä jätä tuota kuntoutusta millään tavalla, niin huomiotta, että sen tekee 110%, niin minä luulen, että minä voisin olla 4 kuukaudessa jo ehkä valmis, mutta niin tota, sanotaan näin, että jos minä kesäkuussa ennen juhannusta jo reenaan täydellä, niin se on tosi hyvä. Joo. Meillä on muutamia kysymyksiä, näitä kavailla näitä. Joo, tehdään sen verran, että minä otan tuosta tuon minun vesituopin nimittäin kuin vaan suuta, niin kaivelehan sieltä ensimmäinen kysymys esiin. Saa vähän suun kostuketta. Kuuluuko maito ruokavalioon? Tai meidän molempa, kummankaan ruokavalioon se ei kuulu, mutta mitä sä oot maitotuotteista mieltä? Kehonrakennuksessa? No, valmennettavilla tai tällaisilla? Itsehän en niitä sinne määränsä enempää laita, mutta sanotaan, että jos siellä nyt on joku yksi rahka päivässä tai jotain tämmöistä, se ei mitään kaada, se on helppo, jos sitä tykkää, niin tuskin kaataa kokonaisuutta, mutta lähtökohtaisesti en rupeisi niinku maitoproteiinista tai niinku maidosta rakentamaan sitä ruokavalioa. Se on enemmän ehkä semmoinen vähän semmoinen herkku tai varavaihtoehto sitten siellä. Entä rahkakaan ei kuulu sulla sitten? Ei. Vaan, no, täytyy sanoa, että itse esimerkiksi välillä, kun minullakin niin kuin iltapalalla on vaikka herää isolaatti. No, maitoproteiinihan se on tietysti kyllä, sekin, mutta se on aika paljon pilkotumpaa. Kyllä. Mutta saatana välillä tehdä niin, että syön siinä ehkä jonkun sitten tämmöisen profiilin tai jonkun niin kuin puolet sitä protskusta, kun tulee joku 40-50 grammaa protskua sillä iltapalalla, niin otan sen puolet sitten saatan ottaa jostain tuommoisesta rahkasta joskus. Että se on niinku, se jää niinku siihen. Mulla oli yhdellä valmennettava tällä hetkellä, mulla on rahka, ja se on puolikas rahka. Se laittaa rahka smoothiesen. Siis Tonin valmennuksessa sanotaan näin, että kun Toni tekee ruokavalio, niin siellä ei ole mitään välipaloja. Joo, aika harva mullakaan. Mulla on joillekin ihmisiä, jotka tekee sellaista reissuduunia tai ne ei pääse, niin mä laitan niille joskus heräisolaatin ja sitten reissumies leivän, tiedät, saat ystävän niin on plussakaloreilla. Niin, tälleen. Eihän se ole niin kuin huono. Herää isolaatti ihan hyvä vaihtoehto. Että niin, tota, eihän se ei se ole kanadiisi ateria, niin kuin you know, mäkin olen sitä mieltä, että aika lailla vaan lämpimiä aterioita syödään. Joo, että kyllä sitä aina vähän painottanut. Silloin kun syödään ruokaa, niin silloin syödään ruokaa. Että niin, tota, sitten täytyy muistaa aina se, että kun syödään jotakin maitorahkaa sun muuta, niin siinä on aina sokeria. Joo. Mulla on itsellä tällä hetkellä itse asiassa sellainen villitys. Leipää. Se on mun niinku jälkiruoka enemmänkin tällä hetkellä, että se, no, mä haluan niinku välillä, mä otan kahvin, tiiätsä, se mä mietin, että tähän vielä kahvin kylkeen, joku tiiätsä, kun ei pullokahvia ota, mutta sitten se leipää melkein toimii pullana tässä kuitenkin. Hei, meikäläni vetää kuitenkin aamulla, niin aina kun on reenipäivä, niin siellä on pari paahtoleipää, sitten me vetää teille sitä mansikkavaniljahilloa siihen päälle. Ja kyllä mä laitan itse toi melkein jokaisen mun valmen, että tavallaan paahtoleipää, riisikakkuja, hilloa, jollekin on appelsiinimehua, valkuaisia tai kananmunia. No, ja se sokeri tietyssä paikassa heti aamulla tai treenin jälkeen kyllä. Niin se ei siellä niinku näyttele semmoista pahaa osaa, että se on jopa oikeastaan pikkasen hyväkin juttu. Kyllä.
että se nostaa sitä verensokeria sitten pikkasen nopeammin siellä, mutta niin, sekin on totta, että kunhan sitä ei määränsä enempää, ja sitten vähän se, että jos se kalorimäärä ei ole ihan älyttömän korkea, niin sitten sinne on hirveän vaikea mahutella niin kuin hilloja sun muita, että mimmien kohdalla se on pikkasen semmoinen niin kuin ikävämpi. Mimmit ja ette ilman hilloa. Miehet pääsee aina helpomman. Joo, kyllä pitää mennä niin kuin yli 3000 kalorit sinne hirveän mitään hilloja. Aika lailla, kyllä. Joo. Paitsi mulla oli yksi muija vaamennettava, 60-kilonen, söi 3500 kaloria. Ja se oli niin kuin lihaksikas 60-kilonen siis. Joo. Me aloitettiin 2400, me rakennuskauden pikkuhiljaa hiilattiin tiedätkö, ruokamäärä ylös. 3,5 tuntia päästiin ja kelaa se muija alkoi diettaa 3000 kaloria sen jälkeen. Ja se oli niin kuin lihaksikassa kunnossa. Joo, ja siinähän ilmeisemmin kroppa toimiikin aika hyvin ja metabolia hirmu korkealla kuin sitten tuommoisia niin kuin me valmistauduttiin sitten 2400 kalorista 3,5, niin olisi se varmaan 7-8 kuukauden projekti, ettei se niinku ykköselle nostettu. Niin, mutta niinku, aika nopeasti kuitenkin siedätetty, että niinku siis sille, että tuo homma on toiminut hyvin, että vois mennä niinku vuosiakin tuossa hommassa. Joo, kyllä se sanoi se muija, että vittu tätä ruoan määrää. Se teki aamulla vaan armista, vaan sen takia, että saa se syötyä, tiedät sen ruoan, että se piti ottaa jo armiset senkin mukaan. Mutta me saatiin hirveästi rakennusaineita pellelyvaraa sen dietille, ja siitä tuli tosi hyvä lopputulos. Joo. Joskushan mietin paljon sitä valmennettavien kanssa, että oikeasti ne lisäykset, mitä tehtiin, niin tehtiin aivan äärettömän pieniä lisäyksiä. Lisättiin oikeasti niin kuin 5 grammaa esimerkiksi niin kuin riisiä per ateria niin kuin 2 viikon välein. Joo. Tehtiin tosi pieniä steppejä, semmoisia, että se ei näy edes siinä lautasella. Eikä tunnu syödessä, mutta niin nyt on pikkasen jäänyt siitä tavallaan pois, mutta se toimii hirmu hyvin niin kuin naturaalipuolella. Okei, onko se tämä perustelu? Se on, kato, kun sitten se metabolia ei niin kuin vaihtele. Aivan. Niin naturaalilla on kuitenkin aina se samanlainen tila siellä, niin se ylöspäin virittäminen, niin se pitää tehdä hitaasti. Totuttaa kyllä sitä kroppaa tavallaan siihen, niin se on hyvä tyyli siellä puolella niin kuin siihen juttuun. Joo, toi on hyvä. Tietysti jos ei mennä naturaalipuolella ja sitten siellä pasautetaan, että lähdetään lyömään puita uuniin ja tälleen, niin totta kai kyllähän nyt silloin voidaan nostaa niin kuin suoraan ruokia, niin kuin puhutaan jopa sadoista kaloreista niin kuin saman tien, mutta sitten jos tämmöinen homma niin kuin jostain kumman syystä, miksi nostettaisiin naturaalilla satoja kaloreita yhtäkkiä, kyllähän se tietää, mitä siinä käy. Paitsi on tietysti eri asia, jos siirrytään dietiltä pois, niin silloin asia eri. Teet sä reverse-diettejä mitenkään? Yleensä menee semmoisen 6-10 viikkoa, mä pidän reverseä niin valmennettavilla. No sanotaan näin, että se keskimääräisen niin kuin semmoinen hyvä tavallaan riippuu, että siis kaikillahan ei tarvi oikeasti edes miinustaa loppuun kohti niitä ruokia. Niin kuin, joillakinhan se toimii se homma niin kuin koko ajan, että ei tarvi niin kuin oikeasti tehdä hirveitä tiputuksia. Mutta niin, semmoinen niin kuin karkeasti heitetty juttu voisi olla se, että otetaan suurin piirtein siinä reversen alussa ne kalorit sinne, että mitkä oli dietin aloittaessa. Joo. Eli semmoisen noston niin kuin teen aina sen. Ja riippuen henkilöstä, vähän että miten sen aineenvaihunta on siihen tottunut sun muuta, mutta yleensä jos lähdetään niin sanotulle reverselle, niin silloin pitää aina ottaa huomioon myös se, että ei voida määränsä enempää niitä ruokia pamauttaa kerralla ylös, koska yleensä se reenimääräkin on paljon pienempi. Toi on aika hyvä pointti. Mä en ole ikinä edes ajatellut, että kun lopettaa sen dietin, niin palauttaisi ne kalorit heti sen dietin aloituskaloreihin, koska yleensä dietin se usein, varsinkin pitkällä dietillä, se ruoamäärä alkaa pikkuhiljaa tippumaan. Mutta about sen verran mä oon aina nostanutkin, tiedätkö? Joo, siis se on, silleen me yleensä vähän sitä kattelee, että se homma menisi niin, ja silloinhan me ollaan kuitenkin jo todennäköisesti aika +/-0, ellei plussalla, koska meidän sitten niinku treenivolyymi tai treenimäärät ja liikuntamäärä yleensä otetaan alaspäin ihan sen takia, että sitten palaudutaan sitä itse dietistä. Niin. Okei, nyt mä haluan kertoa sulle, miten mä teen mun reversen, ja sit sä saat haukkua sen tai mitä ikinä. En minä haukkua, on monia. Saat haukkua, sitten me aletaan riitellä sitten sen muuta. Eli
ollaan dietattu, sanotaan vaikka, että se alkaa 3000. Me puhutaan nyt, niin kuin, nämä numerot eivät mitenkään niin fiksuja, mutta sillä vaan muistetaan helposti. Dietti alkaa 3000 kalorista, sillä se lähtee tippumaan se paino. Sanotaan, että loppudietti menee 2400 kaloriin, ja sitten siitä loppudietti. Sitä on täällä siirtynyt reverselle. Kun se dietti loppuu ja ollaan päätetty reverse, niin mä annan aina yleensä sitten tavallaan palkinnoksi cheatin. Ja se saattaa olla proteiinipilo. Nyt saattaa sanoa, että mäkkäri syö hampparita, mutta älä ottaa mitään jäätelöitä. Että ei vielä nosta sitä insuliinia liikaa sinne. Ja sitten se tulee se tankkaus, se cheat meal, luonnollisesti sen paino harppaa ylös. Ja koska se dietti loppuu, niin tietysti sitä kaloria piti lisätä, että sehän ei muuten se dietti vaan jatkuisi, jos mä nostan sen cheatin jälkeen kaloreita. Eikä päivittäiset kalorit nouse siis 2400, luultavasti sinne 2900 tai sillä lailla. Mutta pointtina se kuitenkin, kun se dietti loppuu, paino harppaa ylös cheatista ja sitten se lähtee vetäytyä tavallaan takaisin. Ja se on noin viikon jälkeen yleensä siinä taas, tai jopa alempana se paino, että saattoi jopa toimia niin kuin boostina siinä. Sitten mä saatan ottaa lisää kaloreita tai cheatin, vähän riippuu tilanteesta, ja mä lisään aerobista. Eli mä nostan kalorien määrää, mutta mä lisään myös työmäärää, ja about viikoksi, joskus 2 viikoksi. Ja sit mä tiputan sen aerobisen pois. Eli se työmäärä jää, mutta ruokamäärä jää samalle. Ja tässä vaiheessa mä en hirveästi yleensä pyöritä cheatteja. Eli se 2-3 viikkoa menee yleensä ilman cheatteja. Ja sitten se kolmannella viikolla, kun se tekee taas pienemmän työmäärän, että siellä on aerobiset poissa, mutta sillä on enemmän kaloreita kuin dietin aloittaessa, tässä vaiheessa voidaan puhua ehkä 3300, niin tosi useasti se paino pysyy paikallaan tai lähtee putoamaan jopa. Eli se on toiminut mulla. Jonka jälkeen mä yleensä koin päähdyn sen ongelmavaiheeseen. Eli mä vielä halusin vähän nostaa kaloreita, mutta valmennettava on ollut niin pitkään ilman cheatia sen koko dietin ajan, se saa sen yhden reversen dietin käynnistyksen vaiheessa yhden cheatin. Ollaan mennyt 3 viikkoa, ja tosi monella alkaa loppua se motivaatio 3-4 viikkoa, kun on mennyt reverseen, tietysti. Ne alkaa vähän niin kuin, milloin saisi niin kuin jotain hyvää. Tämä on se ongelmavaihe yleensä, kun sitten tosi monella hajoaa se paketti kasa, ja mä en ole löytänyt tavallaan ratkaisua siihen muuten kuin se, että mä etten fuck up ja noudata suunnitelmia. Mutta sitten jos mä nostan siitä 3300 kalorista, mä lisään sinne vaikka cheatin, se tarttuu kylkiin. Se on vaikea ottaa tavallaan siitä enää ylöspäin. Mä halusin nostaa sitä kaloreita vielä 3300 ylöspäin, vaikka 3500. Että me ollaan pienellä plussalla oikeasti, tai ainakin plus-miinus nollalla. You know? Niin mulla on toi toiminut, ja se toimii tosi hyvin, mutta sitten jotenkin se tuntuu kaatuvan. Luultavasti vaan siihen, että ihmiset ei enää jaksa noudattaa, ja aika pikkuhiljaa nakertaa se jatkuva niin kun, tosi tarkka noudattaminen. Siinä on se, että se pahin aika oikeasti näiden niin kuin ohjeiden ja kaiken noudattamisen kannalta tulee silloin, kun se kilpailu tai se H-hetki olkoon. Se sitten niin kuin, vaikka ei olisi kilpailuukaan, että ollaan nyt käyty siinä kunnossa, mitä ollaan tavoiteltu, kun sulla ei ole enää sitä päämäärää. Se tulee silloin alkaa ne vaikeudet. Niin kuin, yleensä siinä pitkäaikaisessa noudattamisessa, että jos tuossa on tavallaan kyseessä, niin kuin olisi kyseessä kilpailija. Ja sitten, että pitäisi ajatella sitä, että sen pitäisi saada cheatti. Sitten minä sanoisin sille tyypille vaan, että sori nyt vaan vittu, mutta kun tämä cheat meanit, kun nämä ei ole kehonrakennusta. Niin. Eli jonnekin se linja on niin kuin vedettävä. Että niin tota, ei periaatteessa voida aina mennä vaan sillä tavalla, että meillä on se palkinto, on se ruoka. Joku ateria, että me niin katsotaan 2 viikon päähän koko ajan ja odotetaan sitä saakilin 10 minuuttista, kun saadaan tunkea se hampurilainen niin tuonne poskeen. Että niin tota, yleensä se voi olla jopa semmoinen asia, se cheatti, että se niin vaikeuttaa kyllä jopa sen ihmisen toimintaa, koska se on tottunut siihen, että se saa sen ja se tekee aina sitä hommaa vaan se saakilin cheatti mielessä. Eli siinäkin voi olla se, ja totta kai sie, niin kuin varmasti ajattelet, että tuossa oli varmaankin puhe ehkä semmoisesta, joka ei ole kilpailija. Kyllä, ei siis kerro myös kilpailua, vaan niin perusdietti. Niin tota, näissähän pitää niin kuin aina olla silleen, että kyllähän miekin aina, esimerkiksi vaikka mulla olisi kilpailija, jos mennään offilla, niin mie sanoo, että se on urheilijan valinta, että mitä se tekee. Tässä on ohjeet, noudata niitä. Niin kuin parhaaksi näet. Että, kyllä minä olen sitten, niin kuin, tehdään minä itsekin sitä, että jos minä olen offilla, niin minä olen antanut itselleni luvan, että kerran viikossa
Minä voin syödä jotain ihan muuta, kyllä, jos minä haluan. Mutta minä syön sen silti fiksusti. Minä saatan syödä ihan niin kuin normaalia, mennä Ikeaa syömään perunamuusia ja lihapullat. Jep. Esimerkiksi. Et se ei tarvitse fiistimättöön mäkkäri. Asioiden pitäisi aina mennä niin kuin överiksi, että kun on vaikka tsiitti tai joku tämmöinen, niin että sitten vedetään joku älytön ateria ja vedetään niin kuin oikein insuliinit tappii, verensokerit tappii ja sitten alkaa semmoinen, niin kuin, tiedätkö, semmoinen jatkumo siitä, että se tiksakki ja sitten halutaan taas lisää ja sitten on taas huono olo, sitten kohta on taas verensokeri, nyt tarvitaan ja äkkiä sokeri ja sitten saa jää semmoinen sokerikoukku niin kuin päälle. Juu. Että niin tota, semmoista minä niin kuin välttelen. Ja sitten minulla saattaa olla 2-3 viikkoa, että minä en syö yhtään mitään erilaista, mitä vaikka kuuluu minun ruokavalioon. Ja minä pyrin rakentamaankin ruokavaliot mahdollisimman monipuolisesti, että itsekin syön joka päivä ranskalaisia, airfryer-ranskalaisia, savulohta ja kaikkea tämmöistä. Nämä on minun mielestä ihan, niin kuin, ihan älyttömän hyvin. Niin, ja vaikka niin kuin pihviä voi syödä ihan hyvin ja niin kuin kaikkea tämmöistä. Nämähän on ihan niin kuin ykkösruokia. Kyllä. Niin, kyllä minä nyt niin kuin mieluummin niin kuin saataisiin syödä kunnon pihviä ja niin kuin höysteet, semmoiset niin kuin hyvät höysteet siinä, kun että minä menen syömään semmoisen rasvaa valuvan pizzan tuonne. Niin kyllä, minä sitä, kyllä se pihvi minun suuhun sopii paremmin. Niin ihmiset, kaikki, siis mä en nyt puhun pelkästään mun paamennettaville, vaan kaikille ihmisille, jotka noudattaa jonkinlaista ruokavaliota, niin se ruoan maku tulee valmistuksesta. Valmentaja antaa sulle raaka-aineet ja määrät, kuinka paljon kanaa, lihaa, kalaa, perunaa sun täytyy syödä. Se, miltä se maistuu, on susta itsestään kiinni. Et jos kuuntelette Tonia, niin se tekee niistä ruista hyvän makuisia. Ja aina Tonilla on kiva mennä, koska tietää, että täällä syödään ainakin hyvin. Sen mä voin sanoa. Ja siis onhan minullakin niin sitä, tiedätkö, sitä perus huttua, että minä keitän siinä riisinkeittimessä sen riisi ja paistan ne jauhelihat ja lyön ne vaan sekaisin ja laitan vaan vähän ketsuppia päälle. Että niin tota, se on vaan sitten mukava esimerkiksi illalla, kun illalla, on se just hyvä ne raneet ja savulohet tai mitkä airfryen lohet sun muut ja ne maustelet siinä ja sun muuta, niin eihän sitä tarvitse tehdä tylsää. Jos on kulinaristi luonne, niin noista niin kuin huippukokkihan loihtii noista niin kuin, vaikka minkälaiset illalla. Joo, ja tota, yleensä se ohisyöminen tapahtuu illasta, you know, että halutaan se iltahetkeen, se vapaa-aikaa, just joku ohijuttu, mutta tota. Entäs sitten, kysyn nopeasti vielä, kun mä sanoin, että sä pistät lepojakso, jos täytyy palautua sitä dietistä, mutta kun mä taas useasti saatan nostaa sitä työmäärää, mä saatan ottaa 3 päivää vaikka lepojaksoa, tiedätkö, sen dietin jälkeen nukutaan. Ootko ja oletko miettinyt sitä, kun sanoit siinä justiinsa, että siellä nostat niitä aerobisia, ja sitten niin kun se, yhtäkkiä, se, kun siellä lopetat ne, niin siellä sanoitkin, että se paino tippuu. Juu. Siinähän voi olla se, että mistä se johtuu, on kortisolin laskeminen. Silloin, kun se liikunta lopetetaan niin kun, tai otetaan alaspäin, niin stressitila elimistössä laskee, koska se on käynyt koko ajan aika kierroksilla. Joo. Kortisoli kerää nestettä. Eli tässä on se, mitä minä sanon myös, mitä pitäisi tehdä ennen kilpailuja. Niin kuin, mitä pitäisi olla munaa tehdä. Että jos tiedetään, että nyt ruvetaan olemaan aika hyvin kunnossa, niin laskee niitä työmääriä, laskee sitä kokonaisrasitusta kohti sinne kisaa. Että monestihan sitten tehdään niin, että lisätään. Joo. Lisätään, poltetaan viimeisellä viikolla, vielä on rasvaa. Jaksaa vielä 2 viikkoa hampaat ilmaspäivässä. Sä oot kunnossa jo sen sun pienen nestehunnun alla. Jep. Ja tuota, tämä tarvii ainoastaan niin kuin munaa valmentajalta ja siltä kilpailijalta, kun tehdään sitä tiimityötä, että ne molemmat luottaa siihen prosessiin. Kyllä, kyllä. Joo, ja se luotto, koska jos sä olet stressaa ja miettii, että mitäs tämä neste ei lähekään, niin sitten se menee vituiksi. On, ja tästä mietitään monta kertaa. Siis jos ollaan semmoisessa perussiistissä kunnossa, että niin tuota, no semmoisessa, että jossa voidaan jo erottaa ilta- ja aamukunnon ero esimerkiksi. Juh. Kun katsotaan peilin noustaa aamulla, niin ollaan nesteettömmempiä ja sun muita. Niin, mietitäänpä, kun ollaan semmoisessa kunnossa, ja sitten meillä on vaikka 2-3 huilipäivää. Huilataan täysin. Meidän painohan laskee. Juh. Se, miksi laskee, niin se syyhän oli se äsken, minkä minä sanoin. Kyllä. Me lähtemään sitä nestettä ja se kunto näyttää kuivemmalta. Niin minkä takia näin
ei tapahtuisi silloin, kun me ollaan menossa kisoihin. Kyllä. Ja siellä voi sitä nestettä olla kropassa oikeasti sille niin paljon, että se näyttää pehmeältä oikeasti se kunto. Koska ja sitten on muutenkin hiilarit, ollaan tyhjiä muutenkin. Joo, ollaan tyhjiä, ollaan pitkään menty veitsen terällä, ollaan jokainen kilpailija on varmaan jollain tavalla ylirasittuneessa tilassa ennen kuin ne kisat on. Niin se, että elvytetään sitä kuntoa, eihän se voita, kuka tekee eniten sinne loppuun asti. Jep, jep. Tämä on tosi hyvä. Okei, vaihdetaan seuraava kysymykseen, vaihtuu täysin aihekin. Erikoisin kokemus seuraajan kanssa. Tuleeko mitään mieleen? Mä voin kertoa yhden jutun tähän. Sitten näitä on paljon. Onko? Mä en oikein Kerro vaan, mitä aikaa. Mä vähän mietin, että... Mulla on kaksi tarinaa. Tää on no, toista mä välttämättä jaksin, se on niin pitkä tarina. Se on, jos oli joku ylilautalainen vielä. Se on vähän nolotarina heidän puolesta. Mä haluaisin nolaa sitä ihmistä enempää. Mutta yksi... no siis, mulla oli stalkeri. Niin kuin siis ihan oikein semmoinen, että anteeksi vaikka kuulette, mutta siis se, niin kuin, se on superfani. Siis se on superfani, joka piti mua jumalana, nainen. Niin se seurasi varmaan mua pari vuotta. Ja sitten ja siis sieltä tuli outoja viestejä ja kaikki, you know, vinkkaili silmä, ihan niin kuin, you know. Joo. No sit tietenkin koitu hetki, kun mä... Olin sinkku, niin se, no mä otin, voi vittu, no otin hyödyt irti siitä sitten, eikä siinä sen enempää. Ihan erittäin mukava ihminen, oltais kyllä muutenkin ihan hyvissä väleissä, ei mitään sellaista, ja hän naurasi näille jutulle varmasti. Mutta... Joo, oli aika fucked up juttu, kun mä mietin, mä sanoin Vatasellekin silloin, niin kuin, että kun Vatanen ajoi mut sen luokkettiin, että mä sanoin, että tää on... varmaan aika huono juttu. Sitten Vatanen sanoi, joo, siinä on kyllä kaikki merkit ilmassa, että tämä tulee olemaan vitun huono juttu, mä en näe mitään hyvää tässä, mutta hei, you know, sä oot Timo, aina mennä. Et sä ennenkään perääntynyt, let's go! Mutta joo, se oli ehkä sellainen vähän. Sitten mulla on yksi semmoinen joku ylilautalaisen kanssa, se oli silloin, me oltiin minä ja Jukka Nyyssölä ja Vatanen oltiin juhlimassa ja me oltiin bileet, tai niinku, baarissa ja siellä tuli joku ylilautalainen vaan puhumaan mulle kaikkea. Se oli ihan vitu mentä. Mä en jaksa siihen mennä nyt, mutta joo. Mutta... Kerro vaan. Mä koitan miettiä, jos tulee jotain muita, mutta mulla ei hirveästi... Ei siis niinku tommosia vastaavia, siis semmosia, että olisi niinku sitten niinku livenä ollut tekemisen, mutta kyllähän sitä niinku tulee aika semmosia, tiedätkö, niinku hauskoja juttuja. Niinku, siis on pakko niinku kaivaa tästä, koska minä muistan ihan nimimerkinkin. Me olen ehkä lyönyt vähän vettä jopa kiukaalle. Olen mäkin tehnyt. Mä oon joskus, kun mä oon sanonut jotain homoseksuaalilta, tiedätkö, viestejä. Tätkö, mä oon välillä vähän vaan niin kuin heittänyt niille pienen porkkana sinne, vaan ne menee ihan vitun sekaisin. Mä oon hiihittänyt nauran olekin. Tiedätkö, se on kuin semmoisen kuva, missä mulle saattaa näkyä perseen. Tiedätkö, se on joku semmoinen poseraskuva, missä mulle housuja. Mun näkyy selkäpuoli vaan. Heittänyt sellaisen sinne, niin sieltä tulee kyllä kaikennäköisiä emojia sen jälkeen, että Tämä on niinku, tää lähetti niin mulle jotain ihan ihme niinku hommia. Aluksi välillä tämä heitti jotain olympia-arvosteluja minulle ja sitten niin lähetteli jotain kiffejä, jotain ihme juttuja. Sitten välillä tuli niinku, ihan vaan niinku keskisormihymiöitä. Tämä oli jotenkin erikoinen kaveri, niin sitten kiroilee hirveästi. Minä jossain vaiheessa laitoin, että ei lapset saisi kiroilla noin paljon ja odotahan, kun minä pääsin tälle kohti, sitten minä rupesin saamaan reenivinkkejä. Että tämä kaveri oli kuitenkin vähän niin kuin tietävinä lajista, niin voin lukea nämä sanasta sanan nämä viestit. Minun mielestä nämä on niin hyviä. Anna tulla. Kannattaa kuunnella miuta, jos haluat menestystä. Syöt ihan vitusti laidasta laitaan, mutta reenaa harvemmin. Ja aivan vitun kovaa. Ja pyri olemaan lopussa aivan helvetin kireä jätkä. Jos haluat tietää, että milloin oot kireä ja kuiva, niin paskalla ollessa lentää vain vettä. Ei vaan sieltä, kun paskalla merit tulee vaan pieru ulos. Mutta tässä oli lopussa pointti, että ei ole siis mitään tieteellistä tietoa, mutta luulen sen olevan niin. Okei, toi on. Onks vielä?
Minä taisin heittää siihen vähän niin kuin tälle, että mitä vittua sinä oikein selität, että nyt sinä olet kyllä aika sekaisin kaveria. ei mitään, se tuli vähän hiljaiseloa taas ja sitten tuli taas eräänä päivänä, että haluatko multa treenivinkkejä? Niin sitten, että jos et halua, niin sano vaan, että ei. Eläkä ala vittuinemaan. Jos haluat, niin voin kertoa sulle pari vinkkiä, jolla pääset ehkä jopa Mr. Olympiaan. No miten sä vastasit? Nythän mie kiinnostuin. No niin. Sitten niin piti laittaa, että kerro ihmeessä, että onko metodit muuttuneet edellisistä. Niin sitten tuli, että lopeta olkapäiden treenaaminen kokonaan ja keskity treenaamaan rintaa ja hauiksia enemmän. No tässä voi saattoi olla. Tässä oli vähän pointti. Siinä oli jo vähän pointti. Ja seuraava viesti on suoraan. Ja on metodit muuttuneet, vittu saatana. Ja sitten vielä kuitenkin muisti perään, että ei lapset saisi kiroilla niin kuin olet monesti kyllä todennut. Sitten me kysyin, että miten on metodit muuttunut, niin seuraava kysymys oli, että ootko kova syömään puuroa, äijä? Ehkä tämmöistä pientä... Se olisi pitänyt vastata, että joo, kyllä mä syön puuroa joka aamu, mutta aina alan vikisen sen syödessä. Sitten tuli taas kuule, että haluatko treenivinkkejä, että pääset Mr. Olympiaan, jos noudattasit näitä ohjeita. Meillä oli, totta kai. Sitten tuli vastaus, että ne lukee ylempänä. Me piti laittaa vielä, tarkentaa, pitäisi kyllä nyt näitä vinkkejä. Niin kaveri sanoi, että ei vielä tarvitse tarkentaa, koska podauskisathan on vasta loppuvuonna. Että niinku, tämmöisiä niinku erikoisuuksia vähän, niinku erikoisäijät laittelee välillä viestejä, mutta nämä on ihan toisaalta välillä ihan hauskoja. Minulla varmaan olisi myös jotain tuommoista, niinku, tiedätkö, tuommoista seuraajajuttua. Niinku, siis tuo, niinku, ei nyt ehkä samanlaista, mikä tämä sinun juttu oli. Ei vaan nyt tässä nopeasti tulla mieleen, mutta tämä on semmoinen kaveri, joka aina aika ajoin väläyttelee. Niin tämä on semmoinen. Mulla on myös pari hauskaa, jotka tulee just tämmöisiä, no ne ei ole... No niin kuin hyvällä mielellä trollijuttuja. No. Molemmat niin tietävät, että tästä on vaan tällaista trollikeskustelua. Välillä me puhutaan järkeviä ja sitten välillä tulee tuollaisia. Ja niiden kanssa on ollut tosi hauskaa. Älkää ihmiset laittakö trolliviestejä, koska se on vaikea saada sarkasmia tuotu esille viestissä. Eikä ne ihmiset, joiden kanssa, niin kuin toikin oli laittanut semmoisia niin kuin sarkasmin paljastusviestejä, niin kuin vittu saatana ja tälleen. Niin kuin. Joo, kyllä. Mekin niin läppänähän nyt vastaan takaisinkin, että kyllähän hän tietää itsekin, että nuo jutut ei ehkä ole ihan... Mutta ne on hauskoja, ne on hauskoja. No, on, kyllä, joo. Sitten on kyllä sellaisia ollut, tiedätkö, että kun jengi luulee, kun mä puhun tälleen, tein snappia, moro, hei, tänään tulkaa striimiä tai mitä ikinä. Jengi luulee, kun ne katsoo niitä, niin ne luulee, että mä puhun niille henkilökohtaisesti. Ja ne luulee oikeasti, ne tuntee, kuinka vittu mä oon. Niin tiedätkö, kun... Joskus on vaan lenkittänyt koiraa kadulla vaan ja yhtäkkiä auto vetää sen tien poskeen vaan, Tiimo, mitä äijä, mitä kuuluu? Sitten mä sanoin, että hyvä. Oh, niin, onks, mites, veitsä huomaan reenaa? Sitten mä sanoin, että ehkä. Sitten mä sanoin, että ah, niin joo, aivan, sä tiedät, kuinka mä oon sun seuraaja. Sitten mä sanoin, kun havahtuu siihen, että mun, et kuinka oudolta se tilanne voi vaikuttaa mun korvaan, kun joku ihan... esittele itsensä. Tulee ihan kuin mä näkisin sut kahvilla. Hei, Toni, mitä äijä, käydäkö kahvilla? Tänään mulle viimeisimmän kerran kävi tälleen. Mä kävin tuossa kauppakeskus Veskassa. Siellä on Proterssi, se turkkilainen parturi myös. Niin kävin istuin siinä parturipenkissä ja sitten joku ilmeisesti ihan seuraaja, joku tämmöinen aikuinen mies, niin käveli sinne sisälle ja sopi jonkun hiustenleikkausajan. Sitten se käveli sitä ohi ja moro, Toni! Että mä otan, no... Terve, saatana. Sitten katsoin, no ilmeisesti heti hän mulle nyt tietysti valkeni, että mien tätä kaveria niin kuin silleensä tunne tai tiiä. Ja sitten se olikin, no mitä kuuluu, mitä sinä täällä Tampereella ja tälleen näin. Sitten, niin, no, sitten osaa sanoa tietysti siihen perään, että niin seuraile ja kattelee sun videoita sun muuta. No sitten siinä muutama sana vaihettiin, mutta se on niin kuin totta, että ihmiset periaatteessa... Se ensin reaktio. Ne tuntee tavallaan niin kuin sinut. Mutta sinä ne luulee tuntevansa. Niin, kyllä. Että se periaatteessa sitä somea ja kaikki nämä videot, niin nämä tekee meistä niin kuin tuttavallisia ihmisille sun muuta. Niin sehän saattaa tuntuakin, että hei, tämä on mun tuttu tai tämä on mun kaveri jopa, että niin, kun tulee niin paljon kateltua ja tälleen. Niin kyllä se joskus tuntuu vähän ouvolta sitten, että niin. Näitä tapahtuu niin paljon. Tämä oli vielä toi.
toi hoitoseuraaja tai stalkeri, jonka kanssa touhuin, niin se, tuota, se, oikeastaan, se on vanhempi rouva, kato, niin se oli vähän pahin, kun se poikakin, ties kuka mä, se poika tuli joskus hakea sitä, se, tiedätkö, mun luota, että parikymppinen, se, tiedätkö, se poikakin oli mun seuraaja, niin en tiedä, mitä sä kuvittelit, tulet testit, kun on puolfaija kohta. Seuraajat ei välttämättä niin kuin, ole tätä juttua tiennyt, mutta miehän on tiennyt tämän jo aiemmin. Sä, ai niin sä tapasit tää, niin me ollaan vittu saunat tämän kaikkea, mä unohon jo. Ai niin, vittu, joo, joo. Niin, niin. Joo. Joo. Sä heti arvasit, kenestä mä puhun. Kyllä, kyllä, en kehannut vaan heti sanoa, että, mut joo. Ai niin, mä unohon, joo. Tämä on 100-prosenttinen fakta juttu sitten, että tämä on mitään sarja. Toni vahvistaa. Kyllä. Oi vittu, mä unohon kokonaan. Okei, otetaan se vaan puheenajatus. No, joku vastaa, että oletteko samaa mieltä väitteestä? Ainut ominaisuus, joka vaikuttaa hyvään elämään, on positiivinen elämänasenne. No kyllä, se on aika lailla. Jos sä pysyt positiivisena, se vaan tarttuu kaikkeen sun tekemiseen, sun asenteeseen, jopa negatiivisiin vastoinkäymisiin vastaan. Siinä, se on semmoinen, niin kuin voi sanoa rehellisesti, että siinä on myös välillä opettelua. Että niin, joskus itsekin ottaa niin kuin jotain asioita ehkä liian vakavasti ja niistä muodostaa itselleen niin kuin ihan mitättömistä asioista saattaa muodostaa jonkinnäköisen. Että semmoinen niin kuin, pitäisi osata ottaa niin kuin, ei merkittäviä asioita pikkasen lungimmin myös. Että niin, tota, se on välillä, itsellä ainakin niin kuin, saattaa olla joskus taipumusta kääntyä vähän semmoiseen niin kuin, negatiiviseen myös, että näkee asioissa vähän pelkästään negatiivisia puolia. En tai siis sä oot mun mielestä tosi hyvin pidät sen. Joo, mutta se on, tässä tuleekin se sosiaalisen median ero. No joo, mä tunnen sut henkilökohtaisesti joo. Kuitenkin. Kyllä mun mielestä sulla pysyy hyvin paketti kasassa, niin kuin, että sä et hyppäydy siihen negatiiviseen. No ei mulla niinku reenit jää tekemättä ja asiat niinku, siitä, mutta niin, no kyllä tässä sanotaan sille, että mutta itteeni se välillä niinku häiritsee, että kyllä me saatan niinku jossakin asioissa vähän kääntyy jopa niin kuin vähän pessimistin kannalle aina tälleen näin, että ei aina pitäisi, mutta ja minä yritän sitä aina korjata ja minä teen töitä sen eteen, että niin ei olisi, mutta jos minä en sanotaan niin kuin panostaisi siihen, että yrittäisin nähdä asioita positiivisesti, minulla on niin kuin vahvat ennakkokuvat kaikesta, esimerkiksi just sanotaan vaikka esimerkkinä tämä muutto homma, niin tota, minulla on niin kuin koko ajan se, että Savonlinna, that's my hometown, ja sillä sipuli, mikään muu paikka ei vedä sille vertoja, ja näin tulee aina olemaan. Eli minä en esimerkiksi tännekään voinut lähteä, minä en lähtenyt sillä asenteella, että joo, katsotaan, että, niin tota, että voihan se olla, että siellä viihtyykin vaikka paremmin. Vaan mulla on koko ajan se aikansa tätä ja takaisin. Eli niin tota, ehkä semmoinen vielä lisää semmoista rentoutta siihen ajatteluun, jos niin kuin haluaisin itseäni muuttaa, niin, tiedostan asiat, mutta niin, tota, jotakin pientä, se on sitä kuitenkin, ehkä sitä haluaa kehittää itseänsä kuitenkin koko ajan, ehkä minä pikkuhiljaa pystyn myös siihen. Joo, no sä tiedostat sen, että siinä vaiheessa kun tollaisen, niin kuin, epa, itse meillä oli, no en mä sano, me riideltiin Melissan kanssa, mutta semmoinen niin kuin, tuo meidän viime ajahuoskan jälkeen käytiin ajahuoskassa, ja sen jälkeen oli ehkä 3 päivää aika synkkää meidän. Ei sen takia, että se olisi ollut huono trippi, vaan molemmat, se on niin vahvaa, tiedätkö, ja molemmat muuttuu, ja sitten ne molemmat ihan täynnä erilaista energiaa, ja sitten ollaan pienessä talossa, ja miten se kaikki, niin meidän piti jakaa sitä tietoa tavallaan, mitä me koettiin ja nähtiin ja saatiin siellä, ja miten se niin lähti vaikuttamaan meidän molempien elämään. Niin tota, meillä on hetken aika vaikeaa siinä. Niin kuin oli ehkä yksi päivä sillä ei edes kokonaista workoutta, mutta emme niin puhuttu toiselle. Me oltiin vähän niin kuin eri huoneessa, eri puolella taloa ja vähän niin kuin adaptoitiin siihen. Mutta sitten me juteltiin ja se oli jotenkin tosi hyvä se keskustelu, koska siinä tuli niin paljon sellaista niin kuin oikein avauduttiin. Tiedätkö, oikein niin kuin itku silmässä, tiedätkö, oikein sillä niin kuin kerrottiin, mikä on omasta mielestä huonosta ja mikä olisi parempi ja miten toinen reagoi ja mitä pelkää toisesta ihmisestä ja tälleen. Et se oli tosi semmoinen, että sitten kun me puhuttiin ne läpi,
Ja mäkin ymmärsin mun omia virheitä ja mokia sen tosi paljon, että millainen mä oon ollut hänelle esimerkiksi. Hänkin sai sanottua jotain asioita. Niin sen jälkeen mä tiedostin sen. Mäkin ymmärsin, että vittu, sä oot oikeassa, mä oon tollanen. Niin sen jälkeen on tosi helppo, kun tiedostaa sen, niin oppinut heti, niin kuin okei, mä muutan näitä tällaisia toimintatapoja mun arjessa. Ja, että pointtina tässä oli se, että kun sä tiedostat sen ongelman, niin sittenhän sä vasta pystyt lähteä korjaamaan ja muokkaamaan sitä. Että jos et sä tiedosta ja hyväksy sitä tavallaan, niin... Kyllä, ja siinä itse asiassa niin kuin voi tunnustaakin, että itsellä on ollut varmaan aina niin kuin on ollut pieni ongelma siinä, että tunnustaa sitä, että olisi väärässä. Tai on tehnyt asiaa jonkun asian niin kuin väärällä tavalla tai tälleen näin. No, joka kerran kun sen tekee ja sen tunnustaa, niin siitähän tulee hyvä olo. Kyllä, kyllä. Sä oot voinut niin kuin tunnustaa olevas väärässä ja tehnees väärin sun muuta, mutta niin joku kuitenkin on minun perusluonteessa, että se ei tule hirmu helposti. Että niin kuin oma kanta ja tämmöinen säilyy niin kuin välillä turhankin pitkään. Että niin, siinä on semmoinen niin kuin kehittämisen paikka, mitä niin kuin itse näkee, mitä on oikeasti välillä aika vaikea niin kuin kertoa tai sanoa ääneen. On kyllä mekin siinä keskustelussa, vaikka me ollaan molemmat niin kuin ajahuaska ja psykedelien kautta vähän niin kuin egoa pystytty hyvin laskemaan ja me pystytään olla vapaampia, niin silti siellä monen kuukauden edestä tuli niin kuin hautautuneita ajatuksia ja tunteita pihalle. Että. Mutta se on tosi hyvä. Se auttoi tosi paljon, kun tiedosti nyt ja ymmärsä. Saatiin sanottua molemmat niin kuin. Seuraava kysymys. Jos saisit sanoa yhden elämänohjeen 18-vuotiaalle omalle itsellesi, mikä se olisi? Kun mä en oikein tiedä, kun mä oon tehnyt tyhmiä asioita, mut kun mä... Mistä on oppinut? Niin. Et mulla on ehkä ollut se, mä voin kertoa oman itteni, että mä oon niin tyhmä ihminen, tää on siis täyttä silkkaa tyhmyyttä, mutta mun ajatus on ollut se, että mä haluan kokea kaiken kerran. Ja mä tarkoitan tätä niin kuin sit niin kuin melkein ihan kaikessa, niin kuin ihan pahimmat asiat voitte unohtaa, tämmöinen tapajengi ja tälleen, niin kuin, mä haluan tietää, niin vaan niin enemmänkin, että no, jos te käytte Pornhubin kategorian läpi, niin mä oon käynyt jokaisen niistä kategoriassa läpi. Ja tiedätkö, päihteet sun muut niin kuin tiettyyn pisteeseen asti. Niin ehkä se ajatusmaailma, en mä tiedä voisiko sitä poistaa, mutta jollain tapaa se, että en mä tiedä, mulla on joku juttu, että mun on pakko olla kokeilla kaikkea kerran. Ja tietysti sieltä tulee tosi paljon huonoa tuon mukaan ja oppinut niistä kyllä, mutta jotenkin se, sen mä halusin, että pitäisi sanoa, että vittu Timo, että jos puhutaan nyt vaikka lumesta, niin sekin olisi, että olisi joskus kiva kokeilla, tiedät, sä ajatellut nuoren tämän. Sitten mä haluaisin sanoa sille 18-vuotiaalle Timolle, joka ikinä haistellut lunta, että ihan oikeasti, että toi vaan ihan täyttä paskaa. Niin kuin, se, mitä sä saat siitä ja kaikki, niin kuin, että en mä saanut sitä paljon, mutta muutamia kokemuksia tietysti. Mä sanoin, että ei toi ole, niin kuin, toi on vaan niin kuin, ehkä enemmänkin noloa. Mä sanoisin, että, niin kuin, että nyt keskityt sen sun bodaamiseen, sen sun oma polku siihen, että ehkä semmos niin kuin kaikista tyhmimmät häröilyt ehkä voisi jättää pois. Mä en sano, että mä mitään pahoja elämän epäonnistumisia halusin ajaa pois. Niin kun, no, tää on aika raaka aihe, mutta siis vaikka niin kun, mulla on avioero takana, en mä sano siltikään, että älä mene naimisiin. Vaikka se on mun elämäni kauhean asia tavallaan se koko ero ja näin. Mutta silti, mä en siltikään sano sitä 18-vuotiaalle Timolle. Mä ajattelin, että se oli hieno kokemus ja näin, ja siitä oppii, ja se muokkasi mua ihmisenä, kuka mä oon nyt. Mä en oikein tiedä, pystyisikö mä sanoa. Muuten kai, että keskity poraamiseen, pysy siinä, mä olisin isompi nyt. Vaikea niin kuin antaa mitään semmoista elämän ohjetta, koska se elämä on kuitenkin tarkoitettu siihen, että se vie. Se vie eteenpäin, tietyt asiat tapahtuu, se ehkä älyät niiden merkityksen vasta 10-20 vuoden päästä, miksi niin on käynyt. Mie tietyllä tavalla uskon myös kohtaloon. Kyllä. Mutta, niin, mutta jos yhden asian väkisin pitäisi joku keksiä, niin mie sanoisin aloita sijoittaminen. Joo. Ehkä, mutta mä oon aina ollut vähän huono rahan kanssa. Niin kuin, että, mutta tarkoitin sijoittamisella niin kuin, tavallaan, vaikka se nyt puhutaan niin kuin ihan eri asiasta elämästä ja puhutaan vaikka omaisuudesta tai tämmöisestä, mutta moni sitä miettii vanhempana tavallaan sitä, että
kun asutaan vaikka vuokralla sun muuta tämmöistä, niin minulla on tullut nyt vähän, niin kun on tietysti ikää pikkasen karttunut semmoinen, niin jos minä olisin nyt 20 tai 18, minä haluaisin heti kun mahdollista ostaa omistusasunto. Yeah. Maksa itsellesi, elää kellekään muulle. Yeah. Niin kun tämmöisiä juttuja voi sanoa, mutta voi sanoa, että ei ole niin malliesimerkillinen elämä itselläkään, että voisi niinku heittää jotakin semmoisia tohtorin niinku, tai semmoisia oikeasti jumalallisia ohjeita, että kuinka pärjäät elämässä ja sun muuta. Ei sitä niinku, semmoinen ohje, että elä edes mieti. Elä, koe, anna se muokkaa. Niin, kyllä, just näin. Että niin, no, välillä tietysti miettii sitä, että jos olisin taas 18, lähtisinkö välttämättä kehonrakennukseen? Miettisin ehkä sitä, ei kaduta millään tavalla, mutta miettisin sitä uudestaan, että tämä on kuitenkin aika kisahommassa, kun sen ottaa niin kuin viimeisen päälle tosissaan. Niin se on muuten sen verran sitova juttu, että se niin kuin sulattaa sulta muuta niin kuin elämää todella paljon pois. Ja sitä on ihan turha kenenkään kieltää, etteikö niin käy. Tässä saattaa sulkeutua niin kuin jonkinnäköiseen kuplaan ihan oikeasti. Oikeasti, ja siellä on joskus sitten päässä niin kuin myös niin kuin pitämistä kasassa, että se ei ehkä oikeasti olekaan niin iso juttu kuin monet luulee. Joo. Että niin siinä voi olla semmoinen juttu, mutta se on taas sitten, itsellä on käynyt siinä niin kuin sen verran hyvin, että se on kuitenkin tuonut paljon enemmän kuin se, tai tuonut myös, on se ottanutkin tosi paljon, mutta se on myös tuonut asioita, että se ei ole pelkästään vienyt. Mutta tästä me puhuttiin kahden kesken se yksi päivä, että se on meidän intohimo. Että joo, on muutakin olemassa kuin kehorakennus, mutta jos mä oon ihan rehellinen, niin mä en usko, että se mistään muusta harrastuksesta voisi saada niin paljon sellaista kiksiä ja onnellisuutta kuin tästä. Että joo, sä voit alkaa vaikka tuolle formureilta tai ralli, jos on vitu siisti, sä odotat joka seuraavaa. Mutta hetken päässä ymmärtät, että sulla ei ole samanlaista intohimoa, tiedät sä siihen hommaan. Yksi mihin oli, niin se oli jääkiekko. Joo. Ja niin kuin minä olen sanonut joskus aiemminkin, että kehonrakennus on sen korvike, että minä halusin siinä tosi korkealle, ja minä älysin vasta liian myöhään sen, että minä olisi pitänyt tehdä jotain asioita niin kuin eri tavalla nuorempana siitä, ja sitten minä päätin kehonrakennukset siinä, minä menin sinne maailman korkeammalle sarjatasolle. Mitä paikkaa sinä pelasit? Olin puolustaja. No mäkin olin puolustaja. Hyökkäävä pakki, sanotaan näin. Mä olin kato nuorena, mä en pelännyt hyppää kiekon eteen ja niin kuin sillä, että mä en ole mikään iso kokonainen nuore, mutta mä olin kuin peloton tosi nopeasti, niin sitten mukaan laitettiin blokkaamaan jengiä sinne vaan. Minullakin, mä olin ihan pienempänä jununa, mä pelasin sentteri ja sentterihän pelaa molempiin suuntiin niin kuin tosi paljon, niin siitä ehkä jäi vähän semmoinen hyökkäävä niin kuin puolustaja myös niin kuin siihen, mutta mulla oli liike oli vähän niin kuin vahvuissa, mä olin sitten aina vähän semmoinen luonnonvahva. Juu. Niin siinä oli myös se niin kuin se pakin paikka, mikä sitten niin kuin tavallaan tuli. Ja minä tykkäsin olla koko ajan peli alla ja nähdä sen koko pelin. Niin, tuntuu, se on mun kontrollissa. Niin kuin silloin, että minä tykkään kontrollista. Siinä pitää lukea peliä. Mä muistan, että se on niin kuin kattojen ennakoiden, niin saakka mennä, koska sun pitää liikkua ennen sitä kiekkoa tavallaan. Kyllä, ja sitten ehkä luonnollinen siirtymä tavallaan sit siitä on siihen kehonrakennukseen, koska minä tykkään, että asia on kontrollissa. Joo. Niin missä muussa niin kuin sulla on oma keho ja kaikki niin hyvin kontrollissa kuin kehonrakennuksessa. Siihen päätät kaiken, mitä tapahtuu. Jep. Mä itse asiassa kerron mun kaverille tässä, mä olin toissapäivän sen luona. Se kyseli vaan, että mitä toi bodaaminen on, ja mä kerron niin kuin kaikesta sen liittyvästä, niin kuin, että meidän pitää käydä veriarvoja ottaa 2-3 kertaa vuodessa, ja muokkaa ruokavalioikin sen mukaan ja treenää ja kaikkea. Ja sitten vaan sanoit, että toi kuulostaa tosi siistiltä, että sitten kun sä oot tehnyt 10-15 vuotta tai tälle, niin tulee sellainen niin kuin, saa niin kuin PhD tavallaan, että sä oot, niin kuin, sä oot joutunut ottaa niin paljon selvää asioista, lääkäriutusta, lääkkeestä ja lisäravioita, että sä ruokavaliosta ja kaikesta, että sä tulet tavallaan semmoiseksi omaksi semmoiseksi tietopankkilääkäriksi sun omasta kehosta ja sä tiedät tasan tarkkaan, niin mä sanoin, että no, nyt sä ymmärsit tosi nopeasti, mitä kehonrakennus oikeasti niin kuin on. Kun ihmiset ajattelisivat tästä näkökulmasta, että niin kuin, sä katselet, että sun ruokavaliokin muokkaa, että sun veriarvoja perusteella useasti. Niin, siinä on se, että kun no, mielletään aina se perustereotypia, tyhmä podari ja kaikkea tämmöistä, mutta sitten se, että miten siinä oikeasti menestytään, niin se voi hirveän yksinkertainen tyyppi olla,
kun sun pitää niinku kuunnella omaa kehoa ja miettiä sitten niinku asioita, sitä saa antaa tunteiden vaikuttaa siihen tai luulojen. Kyllä. Että niin tota, kun asioita selvitellään ja sitten ihmiskroppa on kuitenkin monimutkainen, myökin nyt jotain tietää, mutta silti ei tiedä vielä paskan vertaan. Eikä tiedä kukaan ihminen. Ihmiskropasta opitaan koko ajan lisää, että minkä takia tiettyjä asioita tapahtuu ja niin edelleen. Niin se on kyllä semmoinen elämänpituinen niin kuin oppitunti kaikesta. Se on hyvä, että se, niin kuin, esimerkiksi minä olisin personal trainer, mutta minä pystyn puhumaan niin kuin maisteritason ihmisten kanssa samoista asioista. Joo. Ensimmäinen asia, mitä ostaisit, jos saisit 100 000 euroa nyt käteen? No, jos mulle laittaisi 100 tonnia nyt, niin mä en ostaisi. Mä niin kun, jotain viimeisiä firman velkoja maksasin pois ja sitten mä, niin kun, mä haluan sen farmin. Mä haluan ostaa sen oma kotitalon täältä, sen oma farmin. Niin tota, sitä varten varmaan sijoittaisin vähän sen. Mulla on jotain sijoituksia tuolla, siellä täällä tuolla. Niin tota, niihin varmaan sijoittaisin lisää, laittaisin sinne vuotta nopeasti lisää rahaa, että sen saisi huomattua, mutta jos nyt, kun mä en ole yhtään materialistinen enää, että toi sali oli ehkä ainut sellainen materialistinen juttu, mutta sekin on mun työkalu kuitenkin. Vaikea sanoa. Mä jotenkin eletään aika pihisti jopa meidän lunkas tällä hetkellä. Meidän pitäisi ostaa sohva. Aina me katsotaan joka ilta leffaa, meillä on leffatuolit ja mellu on kokeilta, että olisi kiva, jos me oltaisiin lähekkäin. Että me ei niin kuin hyvä, kun me pystyttäisiin koskemaan toisiimme tällä, kun me ollaan erillään. Niin meillä on halunnut sohvan siihen. Se maksaa parisataa euroa, 100 euroa, hyvä sohva. Mutta sitäkään meillä on niin kuin saatu aikaiseksi raski ostaa. Niin jotenkin elää niin pihistä tällä hetkellä. En mä edes ymmärrä miksi. Niin, eikä silleen niin kuin ei itsekään tule. Niin kuin en me ostele mitään hirveästi elektroniikkaa ja niin kuin sun muuta. Mutta jos me ostan, niin me ostan sitten tarpeeseen. Että ei ole semmoista niin kuin... Joskus on ehkä ollut materiaalin keräämistä joskus aiemmin ja kaiken näköistä... Niin kuin vaatteiden ja sun muuta tämmöistä hommaa, mutta en tiedä, mihin laittasin. Ehkä... Okei, me muutetaan näin päin. Muutetaan tätä kysymystä. Tämä ei johda mihinkään. Mutta jos sä saisit jonkun asian, mikä on 100 000 euron arvoinen, että sulle ei anneta sitä rahaa, vaan sulle, sä saat valita jonkun asian, missä on 100 tonnia niin kuin talo, auto, mikä ikinä. Minkä sä ottaisit? No kyllä, minä asunnon jonkun talon. Tämmöisen näin, kesämökin Saimaalta. Mä en usko, että mä ihan 100 tonnia saisin täällä sellaista dream home. En siis miekään niinku semmoista taloa ehkä saisi ja asuntoa, minkä haluaisin, mutta no, ei olisi ainakaan niin paljon velkaa maksettavana sitten, jos sillä saisi edes puolet siitä. Enkä mä en halua 100 tonnin autoa enää. En mä tiedä, niin kuin, miten se muuttaisi niin kuin, se 100 tonnin auto. En niin, mä sillä himasta mihinkään, mitä mä sillä auton tekisin. Niin, tai siis niin kuin, sen saman voi tehdä niin kuin, vittu 5 tonnin autolla, 10 tonnin autolla. Se on se asia, mitä mä haluan, niin mä haluaisin talon. Ja sit kun mä ostan talon, niin sit mä kasvatan mun salin koko. Että mä teen sit 3 kertaa isomman. Että sinne voi laittaa sitä rahaa tietysti. Mutta... Hyvin herättävä kysymys sille, että onko rahalla nyt sitten loppuunsa ihan älyttömästi merkitystä. Kunhan sitä riittää vain perustarpeisiin. Just, ja se bodaus tekee meitä onnelliseksi. Niin, aina kun mä laitan rahaa, niin tämä studio, tämä tietokone, tämä kamerat, mutta se on mun työkalu, että se mun niin kuuluu panostaa tähän. No, sama se itse asiassa, kun puhutaan tästä elektroniikasta sun muuta, niin puhelin, mikki, mäkki, näähän on ne, millä mie teen töitä. Enhän mie tätä konetta saakeli avaisi ikinä. Mulla olisi varmaan edes olisi tietokonetta, jos mien valmentaisi tai tekisi jotakin Timon kanssa nyt vaikka podcastia tässä tai jotakin muuta, niin ei mulla olisiko kokonetta. Mä voin sanoa sen, kun sanoit, että sulla toinen intohomme oli se tota... jääkiekko, niin mulla on pelit. Niin kuin mä oon pelannut aikoina tosi paljon WoWia, Warcraftia, Hearthstonea, nämä on tämmösiä pikkupoikien pelejä, mistä mä tykkään. Niin jos multa vaikka vietäisi poraus, sanotaan näin, että mä en voisi enää harrastaa liikuntaa, mulla tulisi sairaus tai joku halvaantuminen. Mä luultavasti vaan striimaisin ja pelaisin noita pelejä. Siitä tulisi mun, niin kuin, mä luulen, että se olisi semmoinen, mitä mä tekisin sitten. Minä olen vähän kateellinen aina semmoiselle kaikille, ketkä pelailee ja sun muuta, kun minä en ole itse löytänyt siihen koskaan niinku semmoista
tiedätkö, niin kuin ainoat pelit, mitä me on joskus pelannut, niin on pleikkarilla joku NR. Joo. Että niin tota... Tiedätkö, tietokoneella kaikkia hienoja niin kuin taistelupelejä sun muuta ja tällaista, niin vittu, minulla oli silloin tietokoneella Pro-pilkki ja Deluxe Ski Jump. Että niin kuin... Me saatoin, mut yksi vaihe mulla oli elämä, mulla oli varmaan 8-19, me saatoin sitä saakelin Pro-pilkkiä palata tietokoneella niin kuin aamu 3. Joo. Niin kuin pelkkää pilkkiä. Et niin, tuota, en mä käy nyt tällä hetkellä hirveästi pelaa, kun mä en kehtaa, kun mä ajattelen, no miksi mä pelaan, kun mun pitäisi tehdä töitä. Ja mä voisin vedä niin itteni elämässä eteenpäin, niin mä en kehtaa. Mun nyt mä oon välillä pelannut ihan välillä taas viikona ja meillä on saanut ihan hyvät ivot sen välillä, niin kuin et puutakin kuin vaan niin kuin, et vähän saa niin kuin jotain omaa kiksiä tietysti tavallaan. Niin. Mutta tiedätkö, valmentaminen on vähän niin kuin semmoista pelaamista. Niin on, jep. Siinä aloitat niin kuin jollain valmennettavalla prepiin ja sitten niin pääset siihen niin kuin pelaat läpi sen. Jep. Pääsee hyvään kuntoon ja kaikkea tämmöistä, niin se on ehkä se peli. Jep. Ja sitten mä teen tosi paljon Photoshopia ja videoedittaus ja muuta, niin sekin on semmoista tiedät, että sä leikkimistä tavallaan, niin, niin se kuuluu tähän työhön. Niin... Joo, ja nuo on semmoisia just, joita niin itsellä kun on se, että perhana kun ei niin kuin mielenkiinto näihin tietokoneisiin ja kaikkeen tämmöisiin, niin minulla ei niin kuin semmoinen aito mielenkiinto. Ehkä minä joskus jossain vaiheessa niin kuin elämänkaarta tipui vähän kärryiltä niin, kehityksen kulkiessa, niin juna ajoi ohi, mutta niin minä en jaksa niin kuin hirveästi näistä kiinnostua. Joo, minulla on, kun sinä sanot, että olet vähän kateellinen peleille, niin minä en ikinä kiinnostunut mopoista. Niin kuin... Niin, no minulla on taas, että minulla on niin kuin moottoripyörä ja... Mä oon ajanut kerran skootterilla. Joo. Mä oon 18. Minulla taas on niin kuin se, että prätkä on ihan kiva. Joo. Mä otin mun pikkusisko skootterin. Mun pikkusisko oli täyttänyt 15. Olin mä varmaan 19-20. Se on vaan nappasi kypärän päin, mä kävin ajan sieltä pienen rundin. Mä otin, no tätäkö tämä on. Mutta sen mä muistan. Mä ajattelin, että vittu, kun mä oon siis skootterin kyynissä. Mä ajattelin, että tästähän pitää oikeasti pitää kiinni. Niin mä sen vittu, aina mä oon tullut selkäreen, että mun forkot oli väsynyt. Mä mietin, että mä en saaks se pitää tässä vittu skotteritaankossa kiinni. Mä pelkään sen siinä, mä tipun kyydistä. Ehkä se on joku, mikä tottuu, tai ehkä mä vaan pelotti niin paljon se asia. Mutta Otetaan seuraava kysymys. Vielä on semmoinen 10 minuuttia suurin piirtein. Nopea kysymys. Millä korvaat Pekdekin salilla flysailla? Millä korvaat Pekdekin salilla flysailla? Tuossa oli vastaus kysymyksessä jo. No, Pekinäkin korvat flysella, mutta mä en välttämättä tekisi käsipaino flysiin, vaan mä tykkään enemmän ristikkäistä talisalkka penkillä. Silloin se flex, jossa kun sä supistat sen rinnan, niin siinä on niin kuin kuormaa. Käsipainossa siinä ei rintalikset kuormaa, se vaan painaa sinua alaspäin. On se ainut niin kuin, tavallaan niin kuin jännitys käsipainolla, kun tehdään flysseja, niin täällä yläasennossa on se, minkä sä saat siihen jo tyhjänä, kun sä pidät tyhjää kättä. Juu. Se on yhtä kovaa. Se puristus silloin, että se niinku vastus siellä yläasennossa ei ole sen enempää. Jep. Että kyllä miekin niinku ottaisin silloin ristitalia. Mikä on paras kahvi? Mikä? Mä tykkään paras kahvi. Mä tykkään ihan juhlamokasta. Minulla on taas se, että se juhlamokka, niin se on vähän semmoinen, että se ei niinku oikein ole se ykkösjuttu. Mutta sitten niinku esimerkiksi näitä murukahvia, niin Clippersillä on hyviä. Hyviä, niin kuin, jos haluaa jotakin erikoismakuja, mutta minä tykkään myös tummapaahdoista aika paljon, ja Löftsbergki on niin kuin, aika hyvä. Siis, mä juon kahvin mustana, joskus mä laitan makeutustippoon, mutta se, miksi mä tykkään juhlamokkaista, on se, että mun isä ja mun vaari aina jo juhlamokkaista, kun lapsena aina katsoi, kun aikuiset isät ja vaarit joivat kahvia, ja sitten saanko mä maistaa, ja se haju, tiedätkö, vuosia oli siellä niin kuin tullut se, että tämä on kahvi. Joo, se on perussuomalaisten juhlamokka aina, niin kuin oltava, että niin minäkin juon niin kuin mustana, miehän laita mitään siihen sekaan, että ihan raakana, että kyllä maistaakin sitten kahvimaa, mutta joskus minulla oli tuossa semmoinen, mikä mutteripannu, niin sillä tuli niin kuin tehtyä silloin. Itse asiassa nyt se toimisikin tuossa, kun ei ole induktio liesi, vaan keraaminen, niin pitääpä ruveta taas harrastelemaan. Milloin olit viimeksi strippiklubilla? Mä tiedän, milloin Toni on seuraavaksi, on tämän viikon. Ei varmaan mene montaa päivää. Haluat sä, Toni menee strippiklubille perjantaina, silloin polttarireissu, mihin Toni osallistui. Ellei me jo torstaina sitten. No. Mä olin aika lailla tasan vuosi sitten, otin meidän Lukas Riussa. Mutta edellisestä kerrasta, niin siitä on kyllä sitten aika. Mutta sekin on varmaan ollut Prahassa 2013. Aha. Kyllä me ollaan käynyt, kyllä mä oon käynyt aika useasti. Strippiklubeilla, mutta on aina niitä, kun on tullut extempore kännit vedettyä
jossain. Ja sit elää muuten Timo laita tätä ulos ennen torstaita, kun nyt se polttarihenkilö sitten katsoo, kenen polttareita ollaan menossa joo. pitämään. Joo, mä laitan tämän torstaina tai perjantaina vasta sitten. Joo. Hyvä, kun muistutit. Se on se, että prohan vee, sä olis keksinyt se heti. Hyvä juttu. No, sitten. Kysymysten kysymys. Otetaan viimeisenä kysymyksenä. Tämä on vaikein kysymys, mitä täällä planeetalla ikinä tehty. No niin. Elämän tarkoitus. Kuka meistä sitä ei oikeasti tiedä, mutta mitä sä ajattelet? Elämän tarkoitus on ikävän karkotus. En tiedä. Ei siihen oikeastaan. No, se varmaan kävisi aika hyvin. Se rimmaisikin aika hyvin. Mäkin mietin sitä tässä, että voisiko se elämän tarkoitus olla jotain sellaista, että sun täytyy luoda enemmän positiivista kuin negatiivista, mutta sitten kun taas yöllä on päivä ja päivällä on yö, ja mä ajattelen, että on aina suhteessa toisiinsa. Ja... Niin, eikä kaiken tarvi olla aina vitun positiivista. Ei, nimenomaan. Se on, no, elämän tarkoitus. Varmaan kokea. Elää. Elämän tarkoitus on elää. Älkää olko elämättä. Älkää vetäkö itteni kuin saatanan kuplamuovia, menkö kuin saatanan vaatekomero piiloo koronavirusta. Se on niin kuin, eläkää, kokekaa, nauttikaa, mokatkaa, oppikaa virheestä, tehkää tyhmiä ja hyviä asioita. Eläkää, älkää tuhlatko niitä päiviä. Niin, tai ei pelätä niitä virheitä. Se on niin. Niin kuin ehkä se homma, että rapaatessa roiskuu aina ja asiat on yleensä korjattavissa, jos ne menee pikkasen metsä. Joo, kyllä. All righty, siinä oli tämä päivän vika kysymys. Kiitokset kaikille kuuntelijoille. Laittakaa Toni seurantaa. Missähän Toni on? Toni on tossa! Laittakaa Toni seurantaa, tsekatkaa description boxit. Ja jos teillä on kysymyksiä seuraava podcastiin, niin laittakaa kommenttikenttään kysymyksiä tulemaan, niin laitetaan niihin vastausta sitten seuraavassa nauhoituksessa. Kiitos, näkemiin ja kuulemiin. Se on molo. Mikä on Dorian Yatesin High Intensity Training Methodi? Se on metodi, jolla Dorian Yates voitti 6 vuotta putkeen kehorakennuksen maailmanmestaruuskilpailun, eli Mr. Olympian. Eikä vaan voittanut, hän dominoi, hän raiskasi kilpailun päivän valossa. Hän oli niin ylivoimainen, koska tämä treenimetodi oli niin uskomattoman toimiva lihasmassan kasvatuksen, että hän oli 10 kiloa muita lihaksikkaampi. Dorian Yates ymmärsi sen suhteen, miten sä teet sen lihasärrykkeen, jotta se lihassa lähtee kasvamaan mahdollisimman nopeasti, ja miten sä pystyt hyödyntämään sen palautumisajan mahdollisimman hyvin. Ja sen takia mä halusin lähteä Suomesta asti, matkasin Espanjaan asti treenileirille ja opiskelemaan tämän treenimetodin itselleni ja saamaan sertifikaatin siitä, että mä opin sen metodin, ja mä osaan kouluttaa ja mä saan kouluttaa sitä myöskin eteenpäin. Tää on metodi, jolla on oikeasti voitettu 6 Mr. Olympia-kilpailua. Se, jos joku on meritti tämän ohjelman toimivuudesta. Tää ei ole helppo metodi. Mä myönnän, tää on haastava. Mutta jos sä kestät ja pystyt kouluttamaan sun päänupin kestämään nämä treenit, niin sä tulet kehittymään paljon nopeammin kuin sun nykyisellä treeniohjelmalla. Ja tää metodi toimii koko loppuelämän. Mä en enää muita metodeja aio käyttää kehorakennuksen harjoitteluun. Tämä vaan toimii yksinkertaisesti paremmin kuin yksikään muu treenimetodi, jota mä olen 11 vuoden treeniurani aikana kokeillut. Tämä on vaan nyt se toimivin kaava. I've been training for about 13-14 years now. I'd always been interested in bodybuilding. I didn't have a chance to take it up seriously until about 1983, and that's when I first went to Temple Gym. There's no one more there! Come on now. Mighty boy! Come on! Please, oh my! Can you get down? Squeeze! Oh, nice. Oh. Oh, freedom! Did I do it? Oh, freedom! Yeah! Hold on. Drive it through. Drive it through. Easy, Timo. Come on. Power. Push. Get a picture of us.